No, melko tarkkaan 9 vuotta sitten juuri näinä samoina päivinä Kobanen kaupungissa käytiin ankaria taisteluita Koillis-Syyriassa eli Rojavassa. Silloin ISISin armeija oli saartanut Kobanen 3 eri puolelta ja yhdellä puolella sitten oli Turkin armeija, joka suhtautui vihamielisesti kurdien itsehallintopyrkimyksiin. Ja siellä Ankaraan 6 kuukauden taistelun jälkeen ISIS joutui vetäytymään ja se oli oikeastaan ISISin kalifaatin lopun alku. ISIS oli menettänyt Rojavan taistelussa 2000 taistelijaa ja lähestulkoon 20 tankkia, eikä sitä missään vaiheessa sitten ISIS toipunut, vaan sitten alkoi kalifaatin alamäki ja loppujen lopuksi ISIS sitten menetti kaikki alueensa. Tänä samana päivänä 9 vuotta sitten joka puolella maailmaa järjestettiin mielenosoituksia Kobanen taistelun puolesta ja samoin aikoin sitten tapahtui käännöspiste tässä Kobanen taistelussa. Ja koko maailma silloin heräsi tukemaan kurdien kamppailuja, YPG ja YPJ-joukkoja, jotka muodosti sitten toisenlaisen vaihtoehdon sille, mitä Lähi-idässä tällä hetkellä on. Toisenlaisen vaihtoehdon autoritaarisille, patriarkaalisille tällaisille valtajärjestelmille. Ja Rojavan vaihtoehdossa kaikki etniset ryhmät osallistuu päätöksentekoon yhtä lailla, eikä siellä ole sellaista yhden entisen etnisen ryhmän hegemonia, niin kuin kaikissa ympäröivissä maissa on. Mutta nyt 9 vuotta myöhemmin tilanne näyttää paljon huonommalta. Samaan aikaan kun Turkin tai koko maailman huomio on kiinnittynyt Gazan tilanteeseen, niin sitten Turkki käyttää tilaisuutta hyväksi ja pommittaa armotta Rojavan aluetta ja pyrkii tuhoamaan siellä kaiken infrastruktuurin, veden jakelun, sähkön jakelun. Käytännössä Erdoganilla on samat keinot käytössä, mitä Putinilla Ukrainassa, varmaan sieltä myös oppinut näitä keinoja sillä erotuksella, että oikeasti maailma suhtautuu tähän välinpitämättömästi. Energia, infrastruktuuri on tietysti siviilikohde ja sen pommittaminen on sotarikos, mutta ulkomaailma ei kauheasti tunnu piittaavan sieltä, mitä siellä tapahtuu. Ja sitä huolimatta, että Rojavassa on vaikka Yhdysvaltojenkin joukkoja, niin Yhdysvallatkaan ei reagoi mitenkään. Ja lokakuun alussa Yhdysvallat ampui alas Turkin lennäkin, joka tuli liian lähelle Yhdysvaltojen joukkoja. Turkki on jo vuosia miehittänyt laittomasti alueita koillisessa Syyriassa ja pohjoisessa Syyriassa. Sillä ei ole mitään kiinnostusta myöskään luopua näistä alueista. Varmaankin Erdogan siinä haluaa takaisin jonkinlaista ottomaanien imperiumia, jolla on myös Turkissa ollut Erdoganin aikana kunnianpalautus, että siitä on tullut yhtäkkiä vanhat hyvät ajat, johon yritetään palata takaisin. Mutta samaan aikaan myöskin sitten toisella puolella, eteläpuolella, Iranin tukemat asejoukot sitten uhkailee Rojavaa ja myös ampuu sinne raketteja. Eli erilaiset autoritääriset voimat yrittää vallata takaisin kurdien itsehallintoaluetta ja kurdien ja Pohjois-Syyrian itsehallintoaluetta. Suomen hallitus tällaisiin laittomiin miehityksiä täysin ristiriitasta. Ukrainaa tuetaan, sinne tarjotaan aseita, Venäjälle asetetaan sanktioita. Israelin laiton miehitys periaatteessa tuomitaan, mutta ei oikeastaan Suomi ei käytännössä tee mitään estääkseen siirtokuntien rakentamisen länsirannalla tai sitten jatkuvat häädöt, mitä länsirannalla Israel tällä hetkellä tekee. Ja sitten Rojavasta taas ei puhuta yhtään mitään sitä huolimatta, että Turkilla ei ole enää samanlaisia mahdollisuuksia vaikuttaa Suomen ulkopolitiikkaan kuin vielä vuosi sitten. Ja tällä hetkellä Rojava itsehallintohallinto on suuremmassa vaarassa kuin koskaan 9 vuoden aikana sitä Kobanen taistelun jälkeen. Mikäli ei tueta Rojavan pyrkimyksiä vastustaa Turkin ja Iranin pyrkimyksiä tuhota itsehallinto, niin Rojavan tarjoama vaihtoehto Lähi-itään menetetään. Koska kaikki nämä ympäröivät vallat haluaisivat miehittää tämän alueen. Taistellaan yhdessä Rojavan miehitystä vastaan, taistellaan Koillis-Syyrian autonomian puolesta, ei ISISille, ei Erdoganille, ei Iranille.